tarvin, sakun persettä. Kerro. Ja se oli tosiaan kysymys. I'm gonna feel... Urpa kiire, älä oo. Tervetuloa Joona iltapelaamiseen. Katolla ainakin. Täältä on ikkuna hajonnu, et... Ainakin se, et viitsi huntama Brownella. Sikarissa on joku. En tiedä, odot vähän kulta, täytyy... Monti tappaa. Noniin, mistä montak ne tulee? No! En kuule mitään nytten. Jep. Tulee punaisesta vai? En mä tiedä. Kuulos. Ei. Joo. Kierto sopuu. Kyllä kasi. Joo. Miksei se voi kuolla jo? Älä, sus loppuu ammot. Vitu nuhahaulikko! Käyvi kou! Ois. Ne. Montak ne tuossa trappissa? Se on tulos jo. Silloin kaveri toden... Jou! Siellä oli IQ, joka heittää naati. Niin on, mut se on peitti, en mä voi mennä sen. Siellä on IQ se takana. Jos se portaa kanssa takana, jos se vie takana, takana! Nois. IQ kuoli. Yrittää tuon parkkiin. Montak ne injuroitu. Mun lähellä on. Siin se on. No. Oh, nice! Se oli nätti erä, hyvä. Ja joku varasti sit mun tapponi, saatana. Jiri perkele! Missä se veti? Mulla oli lataus keskeä. Joo, no se tapoi klätsi. Cockpitista oli naatte. Joo, mä lähden rotoittaa siihen päin. Naatti tulee. Mun lähellä on jossain yksi. Mä siis täällä edes vai? Mä sain sieltä yhä. Cover me, reloading. Tossa mä kun jossain oli, kyllä mä ollut. Mä tapoin sit yhä, jos se. Valkkyyden kameratta meihin. Mun vieres vestis porukkaa. Joo, no mä näen sen huoneen siitä, se ulosmenoreitti. Silloin pakki.
vieläkin joku. Onko se mun vieressä vai? No mun yläpuolella varmaan, aika lähtee. Op 4, last op standing. Sieltähän se tuli. Mitä se vikaa? Ei mitään hajoa. Mitä se räjäyttää hipanalla? Mitä se räjäytti? Mä en tiedä, ei ainakaan edespäin kuulua. Koska se kuuluu tää mun lähellä se räjähdys. Missä se on? Siellä puolella. Jaa, se on vestis. Se on niinku dronet on niitä. On. Joo, se on vestis. Here we go. Valkkuudet kamera pois. Mistä? Kerro mullekin. Misä? Itseasiassa mä ei mitään häiriä. Mistäs mä ajattelin ylös? Tänne meihin on 2C4. Tuolla on 1. Mitä on kehittystä siinä? Puoli. Eikö se oli välkkyriä, anteeks? Mira oli keittiössä, sä sanoit. Juu, juu siinä olla puolossa. Joo. Jaa. Menkää kun on alas. Mennään tulee muuten ylös. Eikä tuu. On. Nyt on, joo. Se on vika. Ketään ylhäällä. Me saitin vaan. Joo. Saatana. We are compromised. Yes, se is compromised. Moi pojat. Ho. Kuoli melkein. Miks toi ovi ei kii? Mä laitan se kii. En tykkää, että on pressa tai... Ass maini, puoli. You bitch, sä et oo niin hyvä kuin minä. Etkä sääkää. Mikä on täällä ylhäällä? Kehittää sää alhaalla. No. Se usein on siinä etuoveen edessä. Puoli. Mä oon tää pihaa seikkaa. Okei, mä pääs sisään! Jiri, you fucking god, don't do it! Thank you! Tässä siellä ei oo ketään. Ei sä tiiä, sä pääs enää sit sisään. Se ampu katolta varmaan. Oh, soi tos. Ei too late for that shit. Ja. Ai niinku se edes menee prooneen. Ups. Täytyy sanoa, että toi voi olla aika niinku lakia. Rikkosko joku testäskö jotain? Läs. Okei. Puoli sekuntia, niin mä olisin saanut sen. Joo, tossa porukkaa. Se on aika tippa aika spot. Oh oh. Juu, Ash on tossa. Blackbirdin kanssa. Mihin se... No mitä hajumi se Blackbirdi karkas? Oh-oh, koittaakohan ne mun alapuolelta? Ei, tossa on joku! Näkyy piippu. Ai pakki tulee IE! Blackbirdi hyppäs sisään. Puoli. Juu, saa kyllä ampukkia.
Joo, sori, se pakki pääsi jotenkin, mä en keskittynyt tarpeeksi. Mä sentään varoitin. Niin, itse sä katsoit samaa reikäliä. Jee. Yeah. Mut siis joo, mä sentään varoitin, ennen kuin se mun ikkunani. Joku rikko sen, klätsi! Ois paska. No, you try to clutch me, sit on vielä Ashmeisteri jäljellä. Mun ikkunani. Noin. Well, that was kinda easy.